kyllä ne on varmaan ne parhaimmat, kun menee sinne melkein ulkojääaikoihin. Että siellä on Riihimäen tekojäällä aloiteltu noita korttelikiekkopelejä. Ne on varmaan semmosia legendaarisia. No, kyllä siellä on semmonen avoin ja rento ilmapiiri. Että kyllä siellä läppä lentää ja sanotaan, että aika monellekin jätkelle tulee semmoista oikeanlaista piikkiä. Se tarkoittaa, että on avoin ilmapiiri, kun kaikille uskalletaan antaa vähän semmoista pientä palautetta. Washington Capitals. No en kyllä varsinaisesti Riihimäeltä, että muutama vuoden kun asui sen jälkeen Hämeenlinnassa, niin enemmän sieltä niin kuin ehkä sitten kavereita ja tyttöystävä. Se on varmaan toi loppuverryttely, pyöräily tossa. Käydään päivä läpi jengin kanssa. No, vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Tietysti mahdollisimman sankoi joukoi hallille ja mahdollisimman paljon meteliä. Että kyllä se kuudes kenttäpelaaja tarvitaan joka ilta tuolla kuitenkin, että pystytään pelejä voittamaan. Se jeesaa kummasta.